Koiran kanssa kulkiessa olen huomannut, että jäätilanne voi muuttua hyvinkin nopeasti. Sitä on ihan eri tavalla alkanut miettiin isänä, puolisona, isoisänä, pappana sitä, että miten tuo jäällä turvallisesti liikkuu. Mitä jos sieltä oikeasti ei pääsisikään takaisin? Ilman kunnon varusteita en pystyisi hädän hetkellä pitämään huolta itsestäni tai koirastani. Jäällä oma ja muiden turvallisuus on minulle tärkeä. Yritän tehdä sen eteen parhaani. Mun on ihan helppo luvata se, että aina kun lähdetään jäälle, aina on naskalle kaulassa ja kelien vaatiessa pidetään vielä kuiva pukua päällä. Tee sinäkin hukkumattomuuden lupaus.